Nimi? Rekko Merje. Timo Kannus. Hannu Oksman. Samu Vesilo. Pyry Koskela. Noora Ojanen. Marja Jämpäke. Jussi Sukma-Aho. Noiks me? Pekka Mannermaa. Vuosiluokka. Kolmannen vuoden kypäriläinen. Mä oon Mystikonsissa. Ensimmäisen vuoden ohjelmistotekniikan opiskelija. Mystikons. Ohjelmistotekniikka. Olen tämän vuoden Vimmabin head coach. Kyberturvallisuus ja toisen vuoden lopettanut. Net Overflown team leaderi. Ohjelmistotekniikka ja toisen vuoden opiskelija. Net Overflow tiimissä ja the title of front end developer. Junior front end developer. Toisen vuoden ohjelmistotekniikka. IoT-tunneja ja lead developer. Mä oon mediatekniikan kolmannen vuoden käynyt opiskelija. Mä olen Penguin Median team leader. Toisen vuoden mediatekniikan opiskelija. Mä oon Penguin Mediassa ja mä oon webdesigner. Mediatekniikka ja toinen vuosi. Penguin Media ja sitten mä oon webdesigner. Mitä et tein tänään? Tänään järjestelin vierailuja. Vieraata Vimma läpiin. Oon fiksaillut meidän hienossa jonotussovelluksessa jonohallintapaneelia, missä voi sitten kuittaa käyttäjiä. Sitä on vähän hieno säätänyt siinä. Mä pidin muille tiimeille fasilitointiworkshoppeja ja on suunnitellut logoa. Tänään on oikeastaan päivittänyt meidän issuepoardia. Siitä lähdetään. Mitä tein tänään? Mä olen tehnyt turvallisuusauditointia meidän webbiserverille. No tänään on pidetty dailyä, ohjattu vähän tehtäviä tästä tälle päivälle. Sitäpä oikeastaan ollut joka päivä. Tulin töihin. Mitä haluat saavuttaa Vimmalabissa? Maailman rauha. No, saa kontakteja, oppii paljon uutta. Vimmalabissa haluan saavuttaa, että kaikki opiskelijat saisivat mahdollisimman paljon hyötyä itselle, että saisi työelämän kontakteja ja pääsi kokeilemaan uusia teknologioita ja tekemään töitä silleen, niin kuin niitä oikeasti töissä tehdään. Mä haluaisin kesän loppuun mennessä saada paljon kontakteja ja uusia kokemuksia ja taitoja, mitä mä voisin sit hyödyntää tulevaisuudessa. Mä halusin ja haluan saavuttaa ammatillista varmuutta omiin taitoihin ja sitä on kyllä tullut tässä kesän aikana. Ja saanut tietenkin tätä projektiohjaamiseen saanut nyt paljon kokemusta. Mä haluan oppia DevSecOpsia ja tiimitaitoja. Haluaisin oppia projektityöskentelyä ja ohjelmointia yleisesti. Oppia uusia asioita ja opiskella työskentelemään ryhmässä. Haluan parantaa mun omaa osaamista, ainakin ton designin puolella ja koodaamista ehkä, jos onnistuu. Mutta sitä ei ole tullut niin kauhean vielä tehtyä. Mitä olet oppinut Vimmalabissa? Jos sulla on tarpeeksi hyvä tiimi, niin aina löytyy ratkaisu. Projektin hallinnollisia juttuja, organisointia, tiimityöskentelyä. Vimmalabissa olen oppinut, että ihmiset pystyy tekemään tosi hyvin työtä itsenäisesti. Että ohjaamalla oikeaan suuntaan, niin hyvää jälkeä syntyi. Antamalla tiimeille vastuuta, niin seuraamalla toimintaa saa kyllä hyvää aikaa. Olen oppinut kaikkea uutta ja jännää. Tämä on kysymys, mitä minä mietin paljon. Mitä on oppinut? Se yleinen ja tylsä vastaus on se, että minä olen oppinut Reactia, JavaScriptia, Leaflet-kirjaston käyttöä ja tiimityöskentelytaitoja, projektityöskentelytaitoja. Mutta sitten taas se vastaus, mistä minä itse tykkään, on, että tämä on minun ketuttaa, kun minä voi olla kaikkialla samaan aikaan. Minä haluan meidänkin tiimissä tehdä niin sekä frontin lisäksi myös backend-hommia ja testausta, mutta kun minä en pysty saakeli. Minä haluan oppia kaiken, mutta minä olen oppinut silleen vähän, niin kuin, että pitää ottaa rauhallisemmin ja niin keskittyä yhteen asiaan. Myös se ihmisten kanssa toiseen tuleminen. Myös tuntuu, että minä olen oppinut nauhoamaan paljon enemmän. Mitä minä kirjoitin sinne? Mä olen oppinut työelämän taitoja ja tiimityöskentelyä ja sitten esiintymistä. Mä oon oppinut fasilitointia. Mä oon oppinut designia paremmin, tästä design thinking-ajattelua enemmän ehkä ja tiimityöskentelyyn liittyvää.
No, projektityöskentelyä ja Googlen pilvipalvelua ja Reactia. Aika paljon projektiohjaamiseen asioita ja kyllä on tekniikoitakin päässyt tutustumaan paremmin mitä kursseilla. Reactia ja Gittiä ja kaikkia muitakin vielä. Toivon mukaan ehtii tässä kesän lopulle vielä tutkimaan. Kahvi vai tee? Kahvi, aina. Kahvi on ratkaisu kaikkeen. Ei kumpikaan. Tee. Tee. Kumpikin. Ei kumpikaan. Kraanapesi. Kahvi. Kahvi. Toimistolla kahvia, kotona tee. Parasta viimalaatissa. Kaikki mahtavat tyypit täällä. Nämä ihmiset, ketä täällä on. Tiimi ja ihmiset. Ihmiset. Nämä ihmiset täällä. Ehdottomasti. Tauoilla työkaverit ja tauoilla korteilla pelaaminen. En mä tiedä. Ei täällä ole mikään. On täällä. Siis, mutta parasta viimalapissa on se, että pääsee työskentelemään oikeissa projekteissa. Kun saa suht itse tehdä mitä huvittaa, pystyy opiskelemaan sitä mitä haluaa ja suht vapaata työskentelyä. Et saa tehdä töitä. Mäkki vai Hese? Hese. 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 Mäkki, koska sillä on eurojuuste. Mäkki. Burger. Ei kumpikaan. Pizza. Mitä mieltä olet tästä haastattelusta? 6/5. Tunnen tätä kohtaan erittäin vahvasti. Vähän kuumattava. Tää on hyvin pelottava. Tää on ihan ihan mahtavaa olla kameran edessä.